Moi! Tällä videolla mä kerron 6 piirrettä, joista tunnistaa traumatisoituneen ihmisen. Ja ne ei ole siis semmosia ilmiselviä piirteitä, kuten esimerkiksi, että jos joku huutaa naama punaisena ja raivoo jostain pikkuasiasta, vaan mä puhun semmosista arkipäiväisemmistä piirteistä, joista ei tulisi aina ajatelleeksikaan, että siellä on traumatisoituminen taustalla. Ja jos et tunne mua, niin mun nimi on Jenni Turku, ja mä autan ihmisiä vapautumaan heidän traumoista ja peloista, jotta voi elää onnellista elämää ja muodostaa niitä tasapainoisia ja hyviä ihmissuhteita. Eli ihmissuhteet ja traumat on tätä mun alaa. Numero 1, mistä tunnistaa traumatisoituneen, on läsnäolo, tai pikemminkin sen läsnäolon puute. Tämmöiset ihmiset ei pysty kovin syvällisesti ja pitkään olemaan läsnä itselleen, eikä myöskään toisille ihmisille. Voi olla, että he koko ajan niin kuin liikkuu sinne tänne tonne, eikä pysy paikallaan ollenkaan. Että jotenkin koko ajan tekee jotain muuta. Tai sitten voi olla, että jos semmoinen ihminen on vaikka paikallaan hetken, sä oot vaikka hänen kanssa kahvilla, niin kuitenkin niin kuin sä huomaat, että hänen ajatukset on jossain ihan muualla. Että hän ei niin kuin vaan kerta kaikkiaan ole siinä läsnä, ei ole niin kuin paikalla vaikka onkin. Ja mistä tämmöinen johtuu? Niin se johtuu siitä, että sillä on semmoinen vaikeus pysähtyä oman itsen äärelle, koska silloin kun ihminen oikeasti pysähtyy ja on vaan itsensä kanssa, niin silloin ne vanhat traumat ja kivut, joita ei ole parannettu, niin ne alkaa sieltä tulla pinnalle. Eli sieltä alkaa tulla semmoista pahaa oloa. Että semmoinen oman itsen harhauttaminen tekemiseen tai ajatuksiin, niin se on oikeasti semmoista, että väistellään sitä omaa kipua, joka on siellä jossain maton alla. Ja minkä takia tämä aiheuttaa ongelmia ihmissuhteisiin, on se, että tämmöisen ihmisen kanssa helposti tulee olo, että mä oon ihan yksin. Että vaikka se olisi siinä sun kanssa samassa huoneessa, vaikka tekisitte jotain, niin silloin on se, silti on semmoinen olo, että mä oon niinku yksin. Että tolta ei jotenkin saa semmoista vastakaikua. No numero 2 on olettaminen. Eli tämmöinen traumatisoitunut olettaa tosi paljon asioita siitä, mitä sä oot sanonut tai tehnyt, tai mitä sä et ole sanonut ja et ole tehnyt, niin siitä tehdään oletuksia, että mitä sä tarkoitit ja mitä sä ajattelit. Ja yleensä ne on aika negatiivisia oletuksia. Eli ei ole semmoista suoraa kommunikointia ja kysymistä ja selvittämistä, vaan niin kuin tehdään ne johtopäätökset. Ja välillä vaikka sä niin kuin kertoisit, että hei, että nyt sä käsitit väärin, että mä en ajatellut tolla tavalla, niin sitä ei välttämättä edes uskota. Vaan tämä traumatisoitunut tietää mukaan paremmin kuin sinä, että mitä sä oot ajatellut tai tarkoittanut. Ja yleensä myöskin, kun ne johtopäätökset on mitä sattuu, niin tämmöinen ihminen on hyvin herkkä loukkaantumaan. Ja siitä voi sitten tulla riitaa. Tai jos tämä ihminen välttelee riitaa, niin voi olla, että se vaan häviää. Se niin kuin ghostaa itsensä sun elämästä jonnekin pois ja sä et oikein tiedä, että mihinkään se nyt hävisi. Ja oletti jotain, mikä ei ehkä ollut totta. Ja minkä takia ihmiset on tämmöisiä, niin siellä on aikaisemmin sattunut tunnetasolla muiden ihmisten kanssa. Eli siellä on niitä traumoja, jotka on parantamatta. Ja edelleenkin nämä ihmiset, niin ne odottaa ja pelkää pahinta muista ihmisistä yleensä. Ja ongelmia ihmissuhteisiin se aiheuttaa sillä, että on jatkuvaa riitaa tai sitten semmoista ymmärtämättömyyttä, että väärinymmärryksiä tulee koko ajan ja se voi olla raskasta. Ja voi myöskin olla semmoista passiivis-aggressiivista käytöstä. Numero 3, niin semmoinen tarvitsevuus, niidi, semmoinen tarvitseva energia. Ja siis ei pidä käsittää väärin, me kaikki ihmiset tarvitaan toisia ihmisiä kyllä elämässämme. Mutta on semmoista ylenpalttista, liiallista tarvitsevuutta. Ja nämä ihmiset myöskin, niin ne jotenkin tulee ja haluaa liian lähelle, liian pian. Että vasta kun ollaan tavattu, niin heti me ollaan bestiksiä. Tai ollaan käyty yksilötreffeillä, niin heti me ollaan parisuhteessa. Ja ethän sä mene pois, ja tuuthan sä nyt mun luokse. Ja voi olla, että viesteillään koko ajan, tai soitellaan koko ajan, ja koko ajan pitäisi tavata. Ja sun niin kuin koko ajan tarvii jotenkin olla niille ihmisille olemassa ja se on aika mahdotonta. Ja minkä takia he on niin tarvitsevia, niin siellä on niin, kuin niin kamalan kova tarve toiselle ihmiselle, että hän saa jätä mua, että kyllähän sä nyt rakastat mua. Niin heitä on sattunut siis jo joskus aikaisemmin, siellä on niitä traumoja, muut ihmiset on satuttanut heitä.
Heillä on tosi hirveän kova rakkauden ja turvan kaipuu. Ja miksi se aiheuttaa ongelmia parisuhteessa? Siis missä tahansa ihmissuhteessa, ei parisuhteessa pelkästään. Niin alussa voi siis tuntua tosi mukavalta, kun se toinen niin paljon viesteilee ja haluaa olla tekemisissä, mutta siinä tulee jossain kohtaa kyllä yleensä semmoinen aika tukahdutettu olo. Ja semmoinen, että niin kuin mä olisin jossain häkissä, että se toinen niin kuin kuristaa ja tukehduttaa mut, kun se vaan tarvitsee niin paljon, että ei se tule toimimaan. Numero 4. Negatiivinen maailmankäsitys. Elikkä traumatisoituneilla yleensä on tosi negatiivinen käsitys muista ihmisistä, ehkä itsestäänkin ja maailmasta ylipäätään. Ja eräs tosi viisas ihminen sanoi, että kun ihminen kävelee huoneeseen, niin sä kyllä niin kun pystyt heti aistimaan ja heti tiedät, että elääkö se toinen ystävällisessä universumissa vai ei. Ja kyllä sen niin kun huomaa. Yleensä kun alkaa juttelemaan viimeistään siinä kohtaa, jos ei sitä energiasta ja muuten tunnista, niin siellä alkaakin niin kuin aika paljon olla semmoista negatiivista valittamista muista ja maailmasta. Ja jotenkin niin kuin kaikki menee aina pieleen. Ja mistä tämä johtuu? Niin elämä on siis kohdellut rankasti tämmöisiä ihmisiä. Eli muihin ihmisiin on petytty ja on koettu, että heitä on kohdeltu huonosti. Ja ne on siellä ne traumat parantamatta. Ja on niin kuin ennakko jo oletuskin, että muut ihmiset jotenkin kohtelee huonosti ja maailmasta tulee taas jotain paskaa niskaan. Ja minkä takia tämä ongelma ihmissuhteissa, niin se on oikeastaan tosi niin kuin raskasta, jos itse elää semmoisessa kevyemmässä ja ystävällisemmässä maailmassa, niin jatkuvasti sitten kuulla, kun toisella on kaikki huonosti. Ja siis kaikilla on joskus paha olo ja kaikki joskus valittaa ja se on tosi suotavaa niin tehdäkin. Mutta se on erilaista kuin tämmöinen valittaminen. Tämä on niinku enemmän semmoista kroonista ja semmoista, että siinä ei ole juurikaan semmoista itsereflektiota. Että se on niinku, et se on muiden vika, että on huonosti. Kun taas sitten joku muu osaisi ehkä niinku sitä kautta enemmän reflektoida, että vitsi, että niinku mulla on nyt paha olo jostain asiasta. Että se on niin kuin minun paha olo on siinä niin kuin sitten se isommassa osassa. Okei. Numero 5. Keskittyminen muihin ihmisiin. Elikkä siis semmoinen ylenmääräinen keskittyminen muiden ihmisten elämään ja niiden juttuihin. Yleensä tämmöinen traumatisoitunut esimerkiksi puhuu koko ajan muista ihmisistä. Miettii muita ihmisiä. Yrittää ratkoa muiden ihmisten ongelmia. Jos heiltä kysyy, että mitä sulle kuuluu, niin sieltä helposti vastaus on, että no mun äiti teki sitä ja tätä, ja sit mun kaverille kävi tollaan, ja sit mun naapuri sitä, tätä ja tuota. Ja sä niinku huomaat, että hetkinen, että ethän sä oikeastaan puhunut itsestäsi, vaan muista ihmisistä. Ja ei se välttämättä olisi negatiivista, mutta niinku se huomio on vaan muualla. Ja minkä takia näin on? Niin mun ajatus on, että siinäkin vähän kun keskitytään muihin, niin vähän niin kuin harhautetaan se oma huomio siitä omasta pahasta olosta, mikä olisi siellä pinnan alla. Ja jos sä vaan olisit itses kanssa, etkä koko ajan miettisi muita, niin se paha olo sieltä tulisi pintaan. Ja siinä on tavallaan niin kuin alitajuisesti semmoisesta kontrollistakin kyse, kun niin kuin se huomio on siellä muualla koko ajan. Se on tavallaan niin kuin semmoinen yritys pitää minut itse turvassa. Ja minkä takia tämä aiheuttaa ongelmia ihmissuhteisiin? Ei se välttämättä aiheutakaan niin hirveästi ongelmia ainakaan alussa. No ainakaan jos nauttii kuulla niin kuin muiden ihmisten asioista ja silleen, niin ei se välttämättä ole mikään ongelma, mutta loppupeleissä se alkaa olla kyllä semmoinen läsnäolo-ongelma, koska tämä ihminen ei myöskään oikein ole läsnä itsessään itselleen, vaan huomio on siellä muualla. Eli jos haluat tutustua tämmöiseen ihmiseen syvällisesti, niin se on vähän vaikeeta. Numero 6. Jäykkyys. Ja mä tarkoitan tällä siis ihan kirjaimellisesti, keho voi olla jäykkä, tiettäkö, liikkuu sille jäykästi. Mieli on jäykkää, ajattelu voi olla jäykkää, voi olla tosi jäykät käytösmallit. Näin aina tapahtuu, näin teen. Voi olla tosi jäykät niin kuin elintavat, että näin tämä asia täytyy tehdä, ne sukat pitää olla näin päin kaapissa, ne täytyy.
Siinä on kovasti semmoista kontrollin energiaa oikeasti. Ja minkä takia ihminen on tälleen jäykkä, niin pelko, siellä on pelkoa. Ja silloin kun ihminen säikähtää, tapahtuu jotain hirveätä, niin sillähän jännittyy lihakset, se kroppa menee jäykäksi. Ja sinne jää semmoinen krooninen jäykkyys ja jännitys sinne lihaksiin ja kehoon, silloin kun on tosi traumaattista, mutta sitä ei ole saatu purettua pois. Ja sitä semmoista kontrollointijuttua, että näin täytyy olla, niin se saattaa ihan tulla sieltä mallina lapsuuden kodista, mutta siellä on semmoinen niin kuin stressi ja pelko, että näin tämä pitää tehdä, että muuten tapahtuu jotain kauheata. Ja minkä takia tämä aiheuttaa ongelmia ihmissuhteissa, niin siitä voi tulla toiselle tosi rajoitettu olo, jos yrittää vaikka asua tämmöisen ihmisen kanssa tai olla tosi läheinen, kun silloin se kontrolli yleensä ulottuu suhunkin, että sunkin täytyy tällä tietyllä tavalla nyt olla, että muuten tästä ei tule yhtään mitään. Okei, siinä oli 6 piirrettä ja voi olla, että sä ehkä tunnistit jonkun sun läheisen näistä piirteistä. Jos niin tapahtui ja haluat vaikka mennä tarjoamaan apua tälle ihmiselle, kertoa, että hei kuule, sä oot traumatisoitunut siksi näin ja hae apua, niin oo vähän varovainen sen kanssa, koska kukaan ihminen ei oikeasti tykkää siitä, että joku muu tulee sanomaan, että hei, sulla on tämmöinen ongelma ja näin sun pitäisi tehdä. Voi olla hyödyllistä ymmärtää nämä tämmöiset piirteet, että ne ei niin kuin olekaan välttämättä mitään semmoista epäkohteliaisuutta tai jotain ajattelemattomuutta sen toisen ihmisen taholta, vaan että kyseessä onkin oikeasti hänen traumat, että hän ei tahallaan ole mitenkään ilkeä sulle. Ja sen ymmärtäminen voi jo niin kuin tuoda ihmissuhteeseen lisää semmoista lämpöä ja empatiaa ja ymmärrystä. Toinen juttu, jos sun huomio keskittynyt etupäässä niin kuin kaikkiin tai moniin tuttuihin, joita sä tunnet, hei, se on traumatisoitunut, se on ja tää on ja tuo, niin on vähän varovainen sen kanssa, että ja kuulostelet, että kiinnittyykö sun huomio nyt muihin ihmisiin liikaa tai pelkästään. Ja se ei niin kuin yleensä auta ihmisiä kovinkaan paljon, että kiinnitetään se huomio niihin muihin ihmisiin ja mitä niiden ongelmat on, vaan se huomion kiinnittäminen omaa itseen ja miten itse voisi päästä eteenpäin, niin se voi olla se ratkaisu myös silloin, vaikka sun lähipiirissä olisi paljon traumatisoituneita. Enemmän siitä ehkä jossain toisessa videossa sitten. Jos taas huomasit itsessäsi näitä piirteitä, niin siellä väistämättä on silloin jotain kipua, pelkoa, jotain vaikeaa tunnetta siellä pinnan alla, niin voit ehkä itse vähän tarkastella, että mikähän pelko siellä olisi. Ja voi olla, että sä pääset vähän siihen tunteeseen käsiksi tai sitten et pääse. Ne saattaa olla hyvin, hyvin alitajuisia ne juurisyyt, mistä asiat johtuu. Mutta niitä traumoja voi tosiaan vapauttaa ja silloin se tuo ihan totaalista vapautusta myöskin niin kuin näistä piirteistä. Ne saattaa muuttua sen jälkeen ihan kokonaan. Jos sä haluat, niin saat 2 ilmaista tunneharjoitusta multa, kun klikkaat tämän videon alla olevaa linkkiä ja liityt uutiskirjan listalle. Ne tulee ne harjoitukset sulle sähköpostiin. Ja mä laitan sinne linkin myös mun nettisivuista, jos kiinnostaa tutustua aiheeseen enemmän. Kiitos, että katsoit videon ja kuullaan taas. Heippa!